Jaha, homma jatkuu. Lämmönvaihtimen putsaus tästä Volvosta. Tästä jo koitin vähän kyselläkin, että mitenköhän tuo lämmönvaihtimen kanssa käy, kun sinne tulee ihan raakana vesi sisään. Täällä ei ole mitään merivesi suodattimia täällä edessä. Täältä tulee letku suoraan tuolta läpiviennistä. Mutta sitä ennen kuin sai toinen auki, niin piti poistaa toi jäähdytysnesteet, päästään alas. Ja tonne ne nyt valuu. Ne ei sinne nyt osu tietenkään kunnollisesti, mutta siellä on tällainen tulppa lohkon kyljessä. Sitä ei näe tuolta, mutta sen tuntee neliskanttisella päällä. Siihen käy 3/8. Mulla nyt ei ollut 3/8 jatkovartta, mutta oli kuitenkin tällainen Sovitin hylsy. Se kävi tuon puolen tuuman jatkovarteen. Toi 3/8 käy tuohon 4 tulppaan ja täältä päästä 13 milliä avaimen kanssa kääntämällä lähti ihan hyvin auki. Sitten tuohon tulpan sinne aukkoon lohkon kylkeen kävi tällainen päältä 10 millin letku. Niin tuolta ylhäältä kun päästi vähän ilmaa täältä korkista, niin se alkoi suoranaan juoksemaan tonne mihin sattuu, mutta pisti ton letkun siihen. Sillä sai ohjattua vähän. Sitä on 2 litraa tässä MD2010 koneessa, mutta kyllä toi nyt pitää ottaa toi nyt pois miten se ikinä purkaantuu toi lämmönvaihdin ja putsata se. Niin ehkä sitten toisena kautena voisi miettiä suodattimenkin asentamista. Mutta koitetaan saada pois se sieltä nyt.